No niin, terve vaan kollegat. Tällä videolla näytän, miten tehdään sway ja miten tehdään forms ja miten nämä liitetään toisiinsa. Eli katso rauhassa videota, pysäytä, kelaa taaksepäin ja tee samalla itse, niin hyvin nopeasti saat nämä työkalut haltuusi. Ideanahan tässä on se, että kun tehdään sway-esitys, niin sen käyttö on opiskelijalle hyvin helppoa. Sitä voi käyttää kännykällä, se toimii kännykällä hyvin ja sitä voi käyttää myös tietokoneella. Ja nyt voit kokeilla tästä QR-koodista, kun suuntaat siihen kännykkäsi kameran ja meet verkkosivulle, niin tässä on tämmöinen malli, jonka tänä aamuna tein. Minkälaisen swayn voisin tehdä, jos haluaisin opiskelijat saada katsomaan yhden Areena-dokumentin ja kirjoittamaan vähän mielipiteitä siitä. Nyt näet kännykästäsi tämän swayn ja mitä ratkaisuja siinä on tehnyt. Sway-sivuja tehdään selaimella. Eli käynnistä selaimesi, mene sivulle office.com. Katso, että olet kirjautunut tänne koulun osoitteella. Silloin saat myös tuon Formsin käyttöösi. Käynnistetään ohjelma Sway. Ja täältä luo uusi tyhjä Sway. Myös näitä malleja voi katsoa, niistä voi saada inspiraatiota. Uusi tyhjä Sway, näin. Ja tässä on tämä swayn muokkausnäkymä. Ja tätä on helppo tehdä. Tämä on periaatteessa tämmöinen ikään kuin korttipohjainen ratkaisu, eli tekstit, kuvat ja muut on tämmöisiä kortteja, joita lisätään toinen toisensa perään pitkäksi pötköksi ja siitä se sway muodostuu. Ensimmäinen kortti on tämän swayn yleisotsikko ja sen jälkeen kaikki sen jälkeiset kortit on erilaisia, tai siis on otsikko ykkösiä, niille voi tehdä myös alaotsikon, otsikko kakkosia, ja otsikon alle voi lisätä tekstiä. Sisällön lisääminen swayhin on helppoa. Nimeät esitelmän. Tehdään vaikka tämmöinen metroaiheinen sway. Näin. Sisältöä voi lisätä näihin sitten ja jäsentää niitä luettelomerkeillä tai numeroilla tai tehostaa lihavoinnilla tai kursivoinnilla. Siinä ne vaihtoehdot melkein sitten onkin. Ja nämä jäsentyy tällaisiksi omiksi korttipakoikseen, eli näitä voi sitten vähän pienentää tällä tavalla. Ja näin voi lisätä kuvia. Ja täältä voi tehdä haun Bingiin esimerkiksi. Tai siis Bing haun tää tekee vissiin lähtökohtaisesti. Ja kun pitää tuon Creative Commonsin päällä, niin tulee
copyright-vapaita kuvia sitten. Näin. Se kuva tulee tänne omaan ruutuunsa. Se, miltä se näyttää lopputuloksessa, niin on hyvin vaihtelevaa. Sitten kannattaa vähän katsoa täältä. Valitsee tämän kuvan ja kohdistuspisteet. Ja valitsee tämän koko kuva on olennainen vaihtoehdon, niin silloin se kuva näkyy ikään kuin kokonaisena opiskelijalle. Sitä kuvaa ei ikään kuin taiteta semmoiseksi kuvituskuvaksi niin kuin normaalisti sinne tekstin ikään kuin sekaan ja taakse. Eli meidän tapauksessa ehkä tämä vaihtoehto on usein se paras. Ne voit lisätä sitten myös videoita, siis ikään kuin videolinkkejä. Esimerkiksi just vaikka YouTube-videoita, jos etsit niin tällä haulla, niin saat myös nämä Creative Commons lisenssillä, eli copyright-vapaat videot tähän. Näin. Ja täällähän on muitakin vaihtoehtoja. Näitä kuvia voi ryhmitellä, käsitellä eri tavalla tai jäsennellä eri tavalla. En tiedä, onko niistä meille nyt hyötyä. Ehkä tämä ääni voi olla hyödyllinen. Silloin äänitiedosto vedetään vaikka kansiosta tähän ja pitäisi toimia näin. Muutenkin näiden kuvien lisääminen on kätevää näin, että voit mennä ja ottaa jostakin Shift Windows S yhdistelmällä tämmöisen ruutukaappauksen ja laittaa sen sitten suoraan tähän kuvakorttiin, kun menet tähän tekstiin ja sitten peistaat, eli liität Ctrl-V-toiminnolla sen, niin se kuva hetken päästä ilmestyy tähän alapuolelle. Ja tämän voisit vetää tähän, joko pitää tässä tai vetää tähän taustakuvaksi tälle kortin tekstille. Ja sen saa pois, kun se vetää jälleen pois sieltä ja painaa deleteä. Eli tämäkin tekee Swayn käytöstä aika kätevää. Seuraavaksi tehdään Forms-lomake. Sillä voit kerätä opiskelijoilta vastauksia kätevästi. Mennään jälleen office.com-sivulle. Käynnistetään Forms. Ja tietenkin täytyy olla kirjautuneena koulun tunnuksilla. Uusi tietovisa vaihtoehto valitaan, ei lomake, vaan tietovisa. Se nimetään ja ohjeistetaan vaikkapa näin. Tässä on toimivimpia monivalintakysymykset ja tekstikysymykset. Alkuun kannattaa laittaa opiskelijan yhteystietojen kysely. Edellyttää ne pakollisena. Ja pyytää vielä puhelinnumeroa. Näin. Ja sen jälkeen monivalintakysymyksen teet näin. Tehdään nyt jotain hyvin helppoa tässä.
oikea vastaus pitää valita. Myös useita oikeita vastauksia voi sallia. Ja näihin puhekupliin voi laittaa viestin, joka näkyy sitten vastaajalle, kun hän tarkistaa vastauksia. Ja sitten kuvan lisääminen toimii helposti. Ja jälleen voi hakea vain Creative Commons kuvia. Näin. Pisteitä voi antaa oikeasta vastauksesta näin. Ja kannattaa olla päällä tämä sekoita vaihtoehtojen järjestys, silloin tämä järjestys vaihtuu. Tosin ensimmäisellä kerralla se näytti aina olevan tämä syöttämisjärjestys jostain syystä. Tekstivastaus. Se voi olla lyhyt tai pitkä, pakollinen tai vapaaehtoinen. Jos edellyttää vastauksia olevan numeroita, niin siihen voi silloin varsinkin tehdä rajoituksia. Ja näin me ollaan tehty Forms-lomake, esikatselu näyttää, miltä se näyttää matkapuhelimessa, eli se taittuisi tämmöiseksi matkapuhelimessa. Teemaa ei kannata juurikaan muuttaa, mutta asetuksiin kannattaa mennä. Jos ei halua näyttää vastauksia opiskelijalle automaattisesti, niin tämä asetus pois. On tärkeää muuttaa, että tämä käyttäjät, joilla on linkki, voivat vastata vaihtoehtoon päällä, koska meidän opiskelijat ei kirjaudu näihin sivuihin. Kysymysten järjestyksen voi muuttaa, mutta silloin täytyy lukita nämä ensimmäiset yhteystietokysymykset. Näin. Kiitos, viestin voi mukauttaa. Ja jos haluat saada jokaisesta vastauksesta sähköpostihuomautuksen, laitat tuo päälle, eli et halua laittaa sitä päälle. Ja näin tosiaan tämä on valmis ja Forms jaetaan tästä linkistä. Ja suositeltavinta on käyttää tätä linkkiä, joka on ensimmäinen vaihtoehto. Sen voi sellaisenaan viedä sitten Swayhin tai miksei lähettää sellaisenaan WhatsAppissa, jos ei tee Swayta ikään kuin, pohjaksi. Tästä saa myös QR-koodin valmiina ja upotuskoodin, jota ei ehkä kannata käyttää silloin, kun operoidaan kännykällä. Kopioin tämän linkin ja menen sitten tänne Swayhin ja teen tänne Swayhin esimerkiksi näin linkin johonkin tekstikohtaan. Voin tehdä myös tämmöisen upotuksen media-liitä ja ottaa tästä Formsista tämän upotuslinkin, jolloin upotuskoodin, jolloin se tekee tämmöisen laatikon tähän Swayn loppuun, mutta se ei hirveästi lisää mitään hyötyä. Toisaalta voi olla ehkä hyvä, että näitä linkkejä on tässä useampiakin, eli ainakin silloin opiskelija tämän hoksaa tämän oikean, tai pääsee etenemään tuohon lomakkeelle. Ja nyt kun on lisätty linkki tuonne Formsiin, tähän Swayn loppuun, niin me ollaan yhdistetty
Sway ja Forms yhteen ja voidaan lähettää tämä alkuperäinen Sway-linkki sitten ja opiskelijat sitten vastaa sen Swayn lopussa olevaan Formsiin. Ja vastaukset tulee Formsissa sitten opettajalle tänne vastausta välilehdelle, josta ne voi tarkistaa, ne voi avata Excelissä ja näin poispäin. Ja tässä tulee näkymään sitten se nimi, jonka opiskelija siinä Formsissa tähän kirjoittaa. Näin. Okei, seuraavaksi esittelen Swayn ulkoasuasetukset. Eli kun lähdet tekemään itsellesi Swayta, niin sun täytyy määrittää, miltä tämä Sway tulee näyttämään sitten opiskelijalle. Näin. Ulkoasu välilehti on tässä. Ja näitä erilaisia tyylejä on Swayssa lukuisia. Meidän on tarkoituksenmukaista käyttää yksinkertaisia ratkaisuja pystyasettelua, eli opiskelija etenee kännykässä scrollaamalla ylös alas tätä esitelmää, ei dioina eikä vaakasuunnassa. Näistä vaihtoehdoista kannattaa valita tyyli 1, muunnelma 1 ensin pohjaksi. Sen jälkeen mennään tähän mukauta vaihtoehtoon ja täältä luodaan itsellemme väri, jota halutaan käyttää. Ja mä oon käyttänyt tätä samaa vihreää, joka näkyy tuossa Swayssa itsessään. Eli näin silloin tämä ulkoasu tulee olemaan mahdollisimman yhtenäinen. Ja sitten kun valitsee tämän värivalikoima kakkosen, niin otsikkojen taustaväri on tämä sama vihreä ja teksti on musta. Mutta mikään ei estä käyttämästä erilaisia muitakin vaihtoehtoja. Fontteja voi vaihtaa tästä. Animointi, maltillinen ehkä. Tekstin kokoa kasvattaisiin yhdellä pykälällä näin. Tällaisia asetuksia kun käyttää, niin on ainakin selkeä ja pitäisi olla toimiva ratkaisu. Okei, seuraavaksi katsotaan vähän Swayn asetuksia ja ulkoasua. Eli nämä on nyt ihan puhtaasti mun tekemiä ratkaisuja tähän eräiseen Swayhin, jonka mä tein uskonnon kurssille. En ole vielä kokeillut sitä. Tämä on tosi vaikea ja mä ajattelin pitää tämän vapaaehtoisena opiskelijoille. Annan pisteitä, jos opiskelijat sitten hyvin tämän suorittaa. Ensinnäkin kannattaa ehkä tähän alkuun tehdä jonkinlainen ohje. Mä oon toteuttanut tekemällä otsikkokortin ja sitten useita tekstikortteja peräkkäin. Tekstit voi laittaa kyllä myös yhdelle tekstikortille. Eli mä kerron tässä, että mikä kurssi on kyseessä, kuka on opettaja, aikataulu, koska viimeistään tämä pitää olla tehtynä, vapaaehtoisuus ja sitten tämmöinen pieni ohje, että mitä pitää tehdä. Sen jälkeen tulee linkki, tai siis tulee tämän Areenan dokumentin esittely ja sen jälkeen linkki Areenaan ja lopulta sitten tähän on upotettu Forms lomake, jonka kautta opiskelija voi sitten kirjoittaa vähän ajatuksia ja mielipiteitään tästä ohjelmasta. Yksi toiminto, joka kannattaa ottaa käyttöön Swayssa, on tallentaa tämmöinen ensimmäinen toimiva ratkaisu malliksi. Eli kun olet tehnyt mielestäsi hyvän Swayn, niin tallenna se malliksi, niin voit käyttää myöhemmin sitä uudestaan ikään kuin pohjana, jolle rakennat
rakennat lisää sveitä. Eli sitten vaan nimeät sen malliksi ja se tallennetaan tänne verkkoon. Sen jälkeen sä voit valita sen täältä aloita mallista vaihtoehdosta. Jos siis käytät tätä swayoffice.com-linkkiä suoraan, niin voit napauttaa sitä ja sitten pääset tekemään siitä uuden swayn, kun painat tämän aloita tämän swayn muokkaaminen. Ilmeisesti noita malleja ei voi enää muokata, eli jos haluaa tehdä uuden mallin, niin täytyy tallentaa sway uudestaan malliksi ja ottaa se sitten käyttöön. Musta olisi hyvä, että meillä olisi koululla yksi yhteinen malli, mutta mä en oikein tiedä, miten me saataisiin se jaetuksi kaikille, mutta näillä mennään. Swayn jakaminen on helppoa. Jakolinkki löytyy täältä oikeasta yläkulmasta. Se täytyy jakaa tämän alimman vaihtoehdon mukaan kaikille, joilla on linkki. Ja käyttäjät kutsutaan vain tarkastelemaan, ei muokkaamaan tätä swayta. Silloin kun jaat opiskelijoille. Ja lisäasetuksia täältä löytyy salasanan luominen, mutta sitä ei nyt välttämättä ehkä kannata käyttää. Kopioidaan linkki. Käynnistetään WhatsApp-sovellus. Ja laitetaan se linkki tänne, sen tulee tämmöinen esikatselu mukaan. Ja joku teksti kannattaa tähän tietenkin laittaa. Esimerkiksi näin ja sitten lähetetään WhatsAppissa.